Jussi Tapola, palataan sen verran vielä viime viikkoon, että sait jatkosopimuksen Tapparan kanssa ensi kaudesta, optiokäytettiin sopimuksesta, niin miltä tuntuu jatkaa myös ensi kaudella coachina? No erinomaisen hienolta, ja tietysti täytyy olla kiitollinen siitä, että saa niin kuin sen luottamuksen, että näinkin hienoa seuraa ja joukko, että pystyy olemaan siinä valmentajana jatkossakin. Oliko Tapparassa jatkaminen ykköstoive sulle henkilökohtaisesti? Ehdottomasti oli joo, että tässä jotenkin tuntuu, että nyt niin kuin ollaan päässyt siihen driveen, mitä tässä pitää päästäkin, ja niin se on hyvä, että sille saadaan jatkumo. Sitten palataan tähän viikkoon ja tähän päivään, niin nyt oli pelivapaa viikonloppu ja varmaan vähän annettiin akkuja latautua, niin onko tänään mieli kirkassa jalkaraikassa? No näin toivotaan ja näin se pitää olla. Tietysti aina kun on tämmöinen pieni tauko, niin se voi olla, että se ensimmäinen, niin kuin se eka peli on vähän aina vaikeampaa käynnistyä, mutta kyllä mä uskon, että tuossa oli kuitenkin pelaajat on tehnyt hommia, ei ne ole levännyt tuossa pelkästään, vaan on harjoitellut kuitenkin omatoimisesti tuossa 3 päivän aikana ja eilen saatiin hyvä harjoitus ja tänään ollaan valmiita. Meidän kotiin tänään saapuu vastaan Saipa. Saipalla oli tuossa vähän vaikeaa, mutta pari viime peliä, niin saivat kairattua voitot, niin varmaan aika tiukkaa matsia voi tällä iltaa odottaa. No kyllä Saipa on aina vaidukas, hyvä luistelukamppailujoukkue ja siinä aina tapahtuu niissä peleissä, että tietää, että ei varmaan ole tylsää peliä heitä vastaan. Niin kuin sanoit, niin Saipa kuuluu niihin joukkueisiin, jotka on tosi jalkavahvoja joukkueita, niin avaa vähän tarkemmin katsojille Saipan peliä. Saipa tulee kovaan paineeseen tänään, ihan varmasti tulee niin kuin pyrkii ristämään meidän kiekkoa meidän päädystä ja taklaamaan ja saamaan sieltä niin kuin luistelemalla ristoja. Meidän pitää olla siihen valmis ja sen jälkeen valmis hyödyntää sitä, että siellä on ehkä 1, 2, 3 pelaajaa ulkona ja sitten iskee vastaan ja jatkaa silloin taas niin kuin hyökkäysalueella painetta silloin kun on paikka ja puolustaa keskustaa silloin kun on paikka. Että kyllä me ei oikeastaan vähän samanlainen joukkue kuin Jyppi. Ja loppuun taas perinteiset 2-3 teesiä, mitä haluat nähdä joukkueelta sitä näitä pisteitä ja hakametsää. Voitto, voitto ja voitto. Sanotaan nyt tällä kertaa näin. Kiitos. Kiitos.